Ota uusiksi. Yes. Ota hetki, mennään kuunnella tota hetki. Siellä kuunnella vaan. Joo. Ja lähtee. Paelkätis tuli tekee. Vedetään uusiksi. Paelkätis tuli Yeah. Paelkätis tuli tekee meitä liisom. Uudestaan vaan. Slä. Oh yeah. Tolleen joo. Ollaan just noin. Joo. Paelkätis tuli. No, uusiksi vaan. Jatketaan tästä näin. Cash. Bad. Ammo. Ei tuu vieläkään. Ota uusiksi vielä. Eikö se ole ihan hyvä soundi? Toi oli kyllä aika auto. Haista sä! Ai, että mussa on vika. Onko se varmaa? Joo. Oli hemmetin hyviä. Jos sä et muuta sun asennetta, niin mä vedän sut levyks tähän näin. Niin täällä oli muuten väärä autotunne hei asetus. Mä vedän sut levyks tähän näin. Täällä ei tapahdu mitään pahaa eikä laitonta. Morjes. Noni.